Aivan erikoisella voimalla, erikoisella valtuuksilla. Joo. Ja Salme, sä voisit tulla mun kanssa tänne sitten ja kertoa vähän Hebridien saarten hengenvuodatuksesta. Se on yksi nyt aivan nykyaikana tapahtunut hengenvuodatus. No noin saariryhmä tuolla Skotlannin rannikolla. Joo. Herra, me kiitämme siitä, että sinä istut valtaistuimella. Sulla on kaikki langat käsissä, kaikki ohjakset. Muilla ei ole lainkaan valtaa. Sinä ylivallot aivan kautta. Kaikki. Näyttää, että ne on kuin villihevosia, villibronkkoja, jotka hyppii sinne tänne. Mut Jumala on Jumala. Nosta kättäsi ja huuda, Jumala on Jumala. Hän hallitsee. Hänellä on kaikki valta. Muilla ei ole lainkaan valtaa. Ja Jeesus on meidän Herramme. Amen. Voitko sanoa, Jeesus on minun Herrani? Jeesus on minun Herrani. Voitko sanoa, mä en hyväksy mitään muuta valtaa? Mä kuulun kokonaan Jumalalle. Jeesuksen perilunastuksen kautta. Devil is defeated! Ylistys, ylistys. No niin. Apostolien toisessa luvussa Pietari kun selittää helluntai-hengen vuorotusta ja sen vaikutusta, niin sitten hän sanoo näin. Tämä on se, mikä on sanottu profeetta Joelin kautta. Siis helluntaina tapahtui Joelin profetian ennustuksen täyttymys, ja se on lisääntyvällä voimalla. Ja tapahtuva viimeisinä päivinä sanoo Jumala, minä vuodatan henkeni kaiken lihan päälle. Teidän poikanne ja teidän tyttärenne ennustavat. Englantilaisen sanoo, they shall prophesy. Profeetallinen voitelu ja valtuutus meidän poikien ja meidän tyttärien ylle. Amen. Ja profeetallinen vahvuus seistä tässä pahassa maailmassa, niin ettei anna yhtään periksi millekään kiusaukselle, vaan että heillä on valta muuttaa tilanteet, missä he ovat, ja tilanne ei muuta heitä. Aamen. Voitko sanoa aamen? Aamen. Kuinka monilla teistä on tyttäriä? Kuinka monilla on poikia? Kuinka monilla on lapsenlapsia? Täällä on aika monta mummoja vaarii. Kuinka monella on lapsenlapsenlapsia? On täällä joku sellainenkin. Sitten mä en enää kysykään eteenpäin, mä jään yksin. No anyhow. Tää on tosiaan englanninkielisessä sanotaan, että teidän poikana ja tyttärenne they shall prophesy. Tää prophetic anointing tulee profeetallinen voitelu ja valtuutus niiden päälle. Aamen. Kunnia Herralle. Ja nuorukaisenne näkyjä näkyvät, vanhuksenne unia uneksuvat. Joo, mulla on hyvät unenlahjat ja sen tälle unihäiriöihmiset on monet parantuneet, kun ne soittaa. Ja myös palvelijan ja palvettarin päälle minä niinä päivinä vuorotan henkeni ja ennustavan. Nyt näille alueille on alueita maailmassa, Salme, joihin pyhä henki on vuorotettu laajalle alueelle. Ja se on hämmästyttävä ilmiö, kuinka yhtäkkiä ihmiset joutuu valtavaa pelastuksen hätää etsimään Herraa. Tämä Hebridien saaret on yksi ja sulla on se kirjainen sieltä, joka kertoo. Ja Wales oli yksi ja niitä on monta näitä alueita. Sanoppa jotain Hebridien saarten hengenvuorotuksesta. Moi, jotenkin se niin kuin viehättää sen takia, varmaan monet on sitä kuullut ja mä en nyt mitään muuta kuin ihan pääpiirteitä, vaan sanon sen ajatukseen siitä, että niin kuin se viehättää, että miten sillä herätyksellä on vielä tämän päivän suurvaltoihin vaikutusta. Ja kuinka moni teistä on lukenut sen kirjan tai kuullut sen Story About? Hebridien saarissa on TV7. No hyvä, kun teillä on kuitenkin ihan mielessä se, että kun siellähän oli, he tiedätte missä Hebridit on. Kun on Englanti ja Skotlanti, niin se on se saariryhmä siellä ympärillä ja niitähän oli, oliko 40 000 niitä suuria saaria vai miten paljon ja se koko saariryhmä on ihan hirveän iso. Mutta ne on semmoisia pieniä saaria. Ja siellä oli nämä kaksi vanhempaa sisarta, yli 80-vuotiaita tämmöisiä raunon ikäisiä, ja jotka rukoilivat Herralta herätystä. Ja sitten oliko he kutsuneet vai ketkä oli kutsuneet tämän amerikkalaisen pastorin sinne Campbell, muistaakseni oli hänen nimensä. Ja hän piti vaan olla siellä niin kuin saarnaamassa suunnilleen kerta tai kaksi. Mutta se, että siellä oli tämä rukoileva seurakunta, joita johti tavallaan nämä kaksi iäkästä sisarta. Siellä syntyi sellainen
liikehdintä, että Pyhä Henki pani ihmiset parannuksen paikalle. Ja sehän oli aika uskomatonta, jos sen kirjan olet lukenut, niin, että kun ihmiset saattoi olla navetta töissään tai pellolla tai missä tahansa, he joutuvat ihan siinä paikassa polvilleen Herran eteen ja huutamaan niin kuin armoa omalle kohdalleen. Että se on todella ollut väkevä juttu. Ja siihen liittyen sitten, kun mä sanon, että tähän päivään asti vaikutukset. Se, että siellä nämä kaksi sisarusta, niin heidän sukulaisensa, jolle nämä vanhemmat sisaret olivat tätejä, antoivat Raamatun ja sanoivat tälle nuorelle sisarelle, että antakaa tämä kirja seuraavalle sukupolvelle. Eli he halusivat tällä tavalla niin kuin sitä viestikapulaa antaa seuraavalle sukupolvelle. Ja tämä nuori nainen oli semmoinen vähäpäälle parikymppinen, oliko se 22 vuotta, en muista ihan tarkkaan. Ja hän muutti sitten Amerikkaan mukanaan tämä kirja, jonka hän näiltä sisarilta sai. Ja kuinka ollakaan tämä nuori nainen löysi tietenkin siellä sitten aviopuolisoja, avioituja, perhettä syntyi. Ja yksi perheen jäsenistä oli Donald Trump. Ja Donald Trump kävi pyhäkoulua. Hän itse kertoi Billy Grahamin hautajaisissa muistaakseni tarkemmin. Ja myöskin sen, että isä sanoi eräänä päivänä, että nyt on Billy Graham täällä meidän seudullamme ja me lähdimme häntä kuuntelemaan. Eli hänet vietiin sinne herätyskokoukseen 11 vuotta vanhana. Ja siinä kirjassa muistaakseni sanotaan, että Trump oli käynyt siihen asti pyhäkoulua ja se oli tavallaan semmoinen pyhäkoulun lopettajainen. No, jossain vaiheessa lapset kasvaa ulos pyhäkoulusta ja että milloin hän sen Raamatun sai. No, ensinnäkin ajattelen Trumpiin liittyen vielä, että hän sitten on siellä Billy Grahamin hautajaisissa. Onko kenenkään muun evankelistan hautajaisia? Tämä on sivujuonne, mutta kerron tämän, koska minusta se on tärkeä juttu. Jonka hautajaisissa olisi ollut niin väkevä niin kuin valtiollinen... Niin kuin, valtionjohtajat. Niin, valtionjohtajat mukaan. Kongressin puheenjohtaja ja kaikki muut. Niitä oli muistaakseni 3 eri henkilöä. Ja todistivat Jeesuksesta. Kyllä. Ja niin kuin sillä tavalla mä ajattelen, että aika jännä, että tämmöinen hallitsija oli sillä hetkellä maassa, joka kunnioitti tämän kirjan arvoja. Mutta se, että siinä vaiheessa, kun hänet valittiin presidentiksi, tai hän virkavalansa vannoi. Virkaan astujainen. Niin hänen kädessään oli Lincolnin Raamattu, vanha Raamattu, ja sen päällä oli sitten se Raamattu, jonka nämä sisaret siellä Hebridien saarella olivat hänen äidilleen nuoruudessa antaneet. Ja nyt jos ajatellaan vielä tätä päivää, niin vihollinenhan taistelee siitä, onko täällä herätys vai onko täällä Great Reset. Voisi melkein sanoa tällä tavalla. Eli tämä, mitä me taistelemme täällä, että herätys täällä voisi purkautua. Me yritämme murtaa pahan valtaa Jeesuksen veren voimalla ja sitä kaikki me rukoilemme. Ja uskomme, että se päivä todella tulee, että täällä ollaan samalla tavalla, että Jumala herättää kansan missä vaan itkemään syntejä ja ottamaan Jeesuksen vastaan. Joo, kiitos Herralle. Joo. Oliko se mitä halusit? Onko sitä vielä saatavana sitä TV7:sta, josta voitte kysyä Hebridien saarten herätyksestä? Sitä muistaakseni on siellä ja kattelee nettikirjakauppoja muistaakseni, oliko se Kihniön kauppa vai Virtain kristillinen kauppa, niin siellä se on semmoinen lituskakirja, 10 € maksaa, että sitä voi vaikka lahjakirjana tarjota, että se on niin väkevä sillä tavalla niin kuin innoittaa meitä siinä Jumalan sanan ääressä. Erittäin hyvä, kiitos. Mutta sanonpa yhden asian vielä ennen kuin... Se on talidaalin. ihan nauratti tämäkin, että mistähän minä tässä
joku aika takaperin, kun meillä on siellä ollut jäämistöjä siellä meidän kodissa, kun on näitä ex-vaimon sukulaisia päässyt herran luon, niin varmaan niissä papereissa tuli vanha Via Dolorosa-lehti vastaan. Ja tämä lehti on todennäköisesti 1989. Mä en tiedä, mistä mä sen olen saanut sen vuosiluvun tuohon. Mutta se, että kun me odotamme herätystä, niin minusta tämä on aika mielenkiintoista, että silloin Lauri Jakkila, kenelle sanoo nimi Lauri Jakkila jotakin? No meille iäkkäämmille sanoo, mutta nuoremmille ei ehkä. Elikkä jonka Jumala nosti sieltä roskalaatikosta ja sitten hän sai julistaa monta vuotta kuitenkin, olisiko 6-7 vuotta, en muista tarkkaan. Ja pääsi Herran luo, ja hänellä oli tämä Via Dolorosa-yhdistys, jolla oli lehti, ja joka teki valtavasti sitten myöskin sinne niin sanottuihin suljettuihin maihin työtä. Esimerkiksi Pohjois-Koreaan sai viedä valtavat määrät avustustarvikkeita. Silloinkin oli samanlainen hätä siellä kuin tänäänkin, ei ollut lääkintätarvikkeita ja muuta vastaavaa. Mutta siinä lehdessä tämmöinen australialainen evankelista oli ollut, ja hän oli tuonut Suomeen tämmöisen profeetian, Suomea koskevan. Ja aika mielenkiintoista, että se puhuu aivan niin kuin se puhuisi tästä päivästä, tämä profeetia. Mä en lue tätä ihan sanatarkasti, vaan mä otan täältä vaan pätkiä. Herran henki sanoo teille, että Pyhän Hengen tuuli puhaltaa halkin maan piirin. Seurakunnan tulee ottaa siitä vaari. Kuten kansat antavat nimeä hirmun myrskyille, olen myös antanut tälle tuulelle nimen Pyhyys Herran edessä. Aamen. Pyhyys Herran edessä. Pyhitetty Herralle. Aamen. Kiitos Jumalalle. Koska ymmärryksen puutteen vuoksi jotkut kansastani etsivät suojaa tältä tuulelta, he tulevat kadottamaan heille tarkoitetun tehtävän, sillä tämä tuuli puhaltaa joka seurakuntaan, joka on otettu nimiini. Nuo laitokset, joissa on nimeni vain muodollisena, tulevat kaatumaan tuuleni voimasta. Nuo laitokset tulevat häviämään kuin sakkinappulat pelilaudalta. Sanan julistajat, jotka eivät ole valtaneet valkeudessa minun edessäni, tulevat murtumaan ja kaatumaan. Tästä syystä ihmiset tulevat ajattelemaan, että se on saatanan työtä. Mutta älkää menkö harhaan, se on minun tuuleni. En voi sietää enää kirkkoani sen nykyisessä muodossa, enkä tahdo sietää. Julistajat ja järjestöjät tulevat vapisemaan, kaatumaan tämän tuulen edessä. Ne, jotka yrittävät kätkeytyä tuulelta, eivät pääse pakoon, sillä se puhaltaa henkilökohtaisen elämämme läpi paljastaen salat. Näin tulee tapahtumaan, mutta älkää unohtako, että se on todella minun tuuleni, sanoo Herra. Tuulen voima jättää jälkeensä tuhon, mutta Jumalan sana tulee ja sanoo, käännä kasvosi tuulta päin, anna puhaltaa, sillä vain se, mikä ei ole minusta, tuhoutuu. Näe tämä välttämättömyytenä, älä masennu, sillä tämän jälkeen minun tuuleni puhaltaa jälleen. Olettehan lukeneet, miten minun henkeni puhalsi kuolleiden luiden laaksoon. Niin sinunkin puhalletaan. Sinuunkin siinä varmaan pitäisi olla. Tämän jälkimmäisen tuulen voima on sama kuin ensimmäinen. Tällä tuulella tulee myös olemaan nimi Jumalan valtakunta. Se tuo esiin minun voimani. Yliluonnollisia asioita tapahtuu tämän tuulen myötä. Maailma tulee nauramaan teille, koska ensimmäinen tuuli tuhosi, mutta he eivät naura, sillä tuuli, joka tulee vallalla ja voimalla, saa aikaan ihmeitä kansani parissa, ja Herran pelko valtaa kansakunnat. Minun kansani tulee olemaan altis minun voimalleni sinä päivänä, sanoo Herra. Ensimmäisen tuulen aikana minä puhalsin sinusta pois ylpeyden, himot, riidan, kilpailun, kateuden, joten tunnet itsesi tuhoutuksi. Mutta olettehan lukeneet, autuaita ovat hengellisesti köyhät.
sillä heidän on taivasten valtakunta. Minun hengelläni tullaan perustamaan kuningaskuntani ja se tehdään tunnetuksi. Teidän sukupolvenne saa sen nähdä, mutta se tulee vain minun toimestani, sanoo Herra. Aamen. Kiitos. En nyt ihan kaikkea lue, mutta joo, se kiitos Herra, että sateiden aika, joo. Hengen sateiden aika on. Ylistys Herralle. Halleluja. Joo. Te muistatte varmasti helluntai-vuorotuksen. Joo. Ja opetuslapset, jotka olivat olleet yli 3 vuotta maailman parhaan opettajan opetettavina seurassa, he olivat niin valmistautuneita evankeliumin viemiseen, että he olivat juutalaisten pelosta suljettujen ovien takana kätkössä. Johanneksen evankeliumin lopulla kerrotaan. Ja sitten 120 olivat yhtä aikaa yhdessä paikassa, ja yhtäkkiä tapahtui humaus taivaasta. Oli kuin väkevä tuulispää olisi käynyt, ja he näkivät tulisia kieliä laskeutuvan itse kunkin pään päälle. He täyttyivät pyhällä hengellä ja alkoivat sitten puhua muilla kielillä sen mukaisesti. Ja löivät suljetut ovet auki. Ja ensimmäinen vaikutelma oli se, että 3000 kääntyi. Teki parannuksia, otti vastaan Jeesuksen Messiaana. Seuraavalla heti oli 5000 lisää. Ja se lukumäärä meni sitten niin suureksi, että sitä enää sanottu ollenkaan. Kaikki johtui siitä, että henki tuli. Joo. Ja Jumalan henki ei ole vain voima, vaan se on persona, henki persona. Jumala persoonallisesti hengen muodossa. Joo. Ajatteleva toimiva Jumala läsnä. Aamen. Ja niin voimallisesti se alkoi, että ensimmäisen sukupolven aikana koko Välimeren alueen kaikki ympäristöt kääntyi Jeesuksen puolelle, otti Jeesuksen vastaan. Nämä nykyiset muslimimaat oli kaikki aikaisemmin kristittyjä maita. Joo. Se levisi niin valtavalla voimalla ja kaiken aikaa sai Jumalan hengen vuorotus. Joo. Kiitos Herralle. Mä en tiedä, oletteko nähneet koskaan niitä videoita, missä on transformation-videot, jossa on alueita maailmassa filmattu, missä on tapahtunut hengen vuorotus. Ja niitä on aika paljon niitä alueita. Kun minä lähdin Kanadasta yksi vuosi, oliko se 2009, tai ehkä se oli sitä aikaa, 2008 perhaps, joo. Niin tätä maailman uutiskanava, sitä ei oikeastaan ylitä tiedotteena mikä tahansa. Ja vielä vähemmän herätys, vielä vähemmän hengen vuodatus. Niin Jumalan hengen vuodatus oli niin väkevä Pohjois-Kanadassa, että se oli yleisessä televisiokanavilla. Ja just siihen aikaan, kun mä lähdin. Ja siellä istui esimerkiksi, poliisi istui siellä asemalla ja ne haastatteli. Ja hän sanoi, että katsokaa nyt, kaikki sellit on tyhjänä. Täällä ei ole enää. Ihmiset aikaisemmin kulki huumeiden ja aseiden kanssa kadulla, nyt ne on Raamatun kanssa siellä. Ja ylistelevät Herraa. Ja näin on. Hän sanoi, että ei ole tässä paljon mitään hommia jäänyt jäljelle. Joo. Ja se oli Transformation-alue. Ja sitten niitä on paljon alueita. Keski-Amerikassa muun muassa, mä en muista niitä valtioiden nimiä, mutta maakin rupesi kasvamaan ja toimimaan niin, että porkkanat oli käsivarren mittaisia. Ja niistä tuli suuria vihannessa kasvukeskuksia kasvattamaan vihanneksia. Maa alkoi tuottaa. Siinä on jotain erikoista tässä Jumalan hengen läsnäolossa, kun hänelle annetaan valtaa. Kun hän ei väkisin lapio sisään siunauksia. Esimerkiksi Suomen eduskunta ja hallitus on tehnyt kaikkensa vaatien Jumalaa poistumaan tästä kansasta. Ne on kaikkensa tehnyt, että ne loukkaa taivasta loukkaavia lainsäädäntöjä ynnä muita. Ja suorastaan huutaneet Jumalan, vie pois varjelut tästä kansasta. Poistu! Me ei tarvita sinua. Ja seuraukset tulette näkemään. Ja sen tähden uskovien rukoukset, esimerkiksi mä sanoin Kanadassa, kun ne aina rukoilee, että siunaa maata, että se tuottaa. Ja jos kansakunnan syntimitta vaan kasvaa, eikä tehdä parannusta, niin se on aika vaikea homma. Se on ihan sama kuin puhko tämperi pohjii suuria reikiä ja toinen kaataa vettä sisään koko ajan vaan ulos. Joo. Joo. Niin
Jumala haluaa vuodattaa henkensä niin, että kansakunta tekee parannuksen. Silloin edellytykset laajamittaiseen siunaukseen koko kansalle. Joo. Mua ei ole, tiedätkö, Vesa, koskaan kiinnostunut rukoilla Suomen rajojen puolesta. Se on ihan turhaa touhua. Se on ainoastaan, he voivat postponata, työntää tuolemmaksi tuomion. Jos, mä muistan, kun yksi sisko, rukoussisko, lähetti mulle viestiä ja sanoi, Raunu, kutsu kaikki rukoilijat töihin. Venäjän tankit on rajoilla. Mä kysyin herralta, mä aina kysyn herralta. Herra sanoi mulle, kuule, jos kansa ei tee parannusta, mikään Naton voima ei niitä voi pysäyttää. Mutta jos kansa tekee parannuksen, yksi murhan riittää. No. Sillä jos Herra ei kaupunkia varjele, niin turhaan vartija valvoo. Psalmi 127.1. Jos Herra ei huonetta rakenna, niin turhaan rakentajat häädäävät ja puhkuvat aivan turhaa tuohon. Olisi aivan yhtä hyvin asettua leposohvalle juoda kahvia ja kakkua ja ei tehdä mitään. Koska jos Herra ei ole mukana, te ette ilman minua ette voi mitään tehdä, sanoi Jeesus. Joo, kiitos Herralle. Yksi muurahainen riittää, jos kansa tekee parannuksen, totisesti. Joo. Mutta uskovien rukoukset voi työntää tuomiota pitemmälle. Ja uskovien rukoukset voi vuodattaa hengen sellaisella tavalla, että tapahtuu todellista muutosta, niin kuin näillä transformation alueilla. Ja nyt mitä mä kerron rukousvoimasta, niin muistakaa se, että yksikään näistä asioista ei ole sen tähden toteutunut, että minä olen ollut rukoilla. Mä olen ollut mukana ryhmätyössä. Se on aina ryhmätyötä. Vaikka meistä tuntuu, että mä yksin rukoilen, niin et rukoilekaan yksin. On aina ryhmätyöstä kysymys. Jumalan henki käyttää rukoilijoita kaikkialla maailmassa. Jotkut ei edes tiedä, mitä ne rukoilee hengessä. Joo, ja se toimii totisesti. Roomalaisten 8.26, siellä sanotaan, pyhä henki auttaa meidän heikkouttamme, sillä me emme tiedä mitä rukoilla, mutta pyhä henki rukoilee meidän puolestamme. Ja nyt on sellainen ulottuvuus tässä, että kun elää elävässä yhteydessä Herraa, niin alkaa tulla ilmoituksia, mitä rukoilla. Joo. Ja jos haluat oikein hyvän kirjan lukea Raamatun ulkopuolisen koskien ilmoitusten tuloa rukoukseen ja sen vaikutusta kansakuntiin, niin mene tuonne Amazon Books-osastoon internetissä.de ja voit Saksan kautta sen tilata, kun Englanti ei ole enää mukana Euroopan unionissa, mä tilaan sen Saksan kautta. Niin siinä on Rhys Howells. Ja suomeksi käännettynä se kirja on esirukoilija. Ja 5 vuotta, nostapa 5 sormea ylös, ollaan heti kun lasten luokalla vapaudutaan aikuisjäikkyydestä. Se tekee kaikille tosi hyvää. Ja sano 5 vuotta. Siellä oli Walesissa oli rukouryhmä. Ja muistaakseni 100-200 ihmistä suunnilleen. 5 vuotta yhteen meno. Jokainen sekunti oli joku rukoilemassa. Ja vaihtuvaa rukoilijaa. Toiset meni lepäämään, toiset jatko. Koko ajan oli rukoilijat työssä. Ja he alkoivat saada ilmoituksia. Kun sä luet sen kirjan, se on hämmästyttävää. Sillä Jumalan henki antoi ilmoituksen, mitä rukoilla. Ja se toteutui sotatantereella. Joo, aivan suoraan toteutui. Joo. Ensimmäinen ilmoitus oli, kun Hitler oli valloittanut koko Länsi-Euroopan, oli valmis hyppäämään kanaalin yli ottamaan Englannin, niin se olisi ollut helppo pala. Hänen kerrallit sanoi, että se on helppo pala, me otetaan Amerikkaa, ei koskaan pääse Atlantin yli meidän selkää. Joo. Niin rukoilijat saivat, että rukoilkaa, että se kääntyy pois Englannista, hyökkää Venäjälle ja Pohjois-Afrikkaan ja jää sille matkalle. He rukoilivat niin kuin ilmoitus tuli. Ja niin kävi. Hitlerin kaikki kenraalit sanoivat, että me otetaan Englanti tosta, eikä lähetä Venäjälle. Mutta hänen henkioppaansa, jotka oli saatanan henki, jotka näytteli Aleksanteri Suurta ja suuria sotajohtajia, niin ne sanoivat hänelle toiset neuvot. Ja se oli hänen oma tuhonsa. Joo. Mutta se ei vielä riittänyt. Saksan armeija oli niin vahva. Ne lähti kesävaatteissa.
panssariajoneuvot ja kaikki niissä ei ollut tuota jäänestöaineita. Ne lähti, ne oli hetkessä kuule Moskovan esialueella, ne oli niin valtavan voimallinen se armeija. Mutta Jumala on Jumala, Raamattu sanoo, että hänellä on lumihiutolet ja sateet ja rakeet valmiina taistelupäivään. Nämä rukoilijat rukoilivat yhtäkkiä käyty, 3-40 astetta pakkasta ja hirmu myrskyt siellä tuota, oli siellä aroilla, Venäjän aroilla. Kaikki panssariajoneuvot, kaikki jäätyvät sinne, Moskovan esikaupunkeihin panssarit jäätyvät, ei ne voinut toimia. Ja Goebbels sanoi, että yli 3 miljoonaa parasta sotilasta kaatui, niihin pakkasiin paleltui. Joo. Kuka voitti sodan? Jumala on Jumala. I tell you, Jumala on Jumala. Totisesti. Ja sä innostut, kun sä luet sen kirjan, ja Herra on sanonut mulle, rohkaise uskovia astumaan siihen asemaan, että ottaa vastaan ilmoituksia hengessä. Henki ilmoittaa. Pitää rukoilla, joo. Ja mä oon ollut monissa rukouskampanjoissa mukana, ja niin kuin mä sanoin, se on aina ollut ryhmä rukousta, joo. Ja tuossa mä joudun mainitsemaan muutamia nimeä, toivottavasti niin kuin ajattelet, että mä oon rasisti. Joo. Meillä tuota, te tiedätte, mä oon ollut Intiassa lähetystyössä vuosikausia ollut siellä, tosin vain kuumana aikana aina, koska sadeaikana ne kylätilanteet muuttuu mutavelliksi, ei siellä voi, ei me voida tehdä meidän hommia silloin, kun on sadeaika. Niin tota, hindut sanoivat, että koko Intia hinduille, ja niillä oli suuri kampanja New Delhissä, pääkaupungissa, ne epäonnistu, tai ne onnistu määrätyllä tavalla, niin Etelä-Intian pääministeri Jayalalitha sanoi, että minä väritän koko Etelä-Intian hindujen väreillä. Ja me mentiin rukouskampanjaan, ja siellä on kovat rukoilijat Intian seurakunnissa, rukoiltiin, ja yötä päivää, joo, pusketaan, me ei anneta periksi, ollaan niin kauan, että se kerta kaikkiaan menee läpi, joo. Mutta mä tiedän sen, että tuota, Jeesuksessa Kristuksessa auttaa rakkauden kautta toimiva usko, Galatalaisten 5:6, pelkkä usko, siinä ei ole kaikkea tulevoimaa, pelkkä rakkaus ei ole täyttä. Esimerkiksi miehet tietää kaasuhitsauksessa tarvitaan 2 pulloa, asetyleenipullo ja happipullo. Sä et voi tehdä hitsausta yhdellä asetyleenipullolla tai pelkällä hapella, mutta kun ne yhdistetään ja sit sä säädät sitä kutakin tehtävää varten sen liekin voimaa, minäkin olen katkassut paksuja rautoja, tuollaisia noin paksuja, niin sillä, kun sen säätää määrätty, niin pisteeseen. Niin tuota, mä tiesin, että nyt tarvitaan Jumalan rakkauden ja hengen uskonvoiman yhdistämistä. Ja me rukoiltiin, mä muistan, kun me rukoiltiin silloin yötä päivää. Me oltiin koko yö, oltiin silloin rukouksessa. Ja mä rukoilin Jayalalithan puolesta niin kuin kaikki muutkin. Se oli vaan meidän ryhmä, siinä vaan niitä oli paljon. Joo. Ja sitten tuota, mä kysyin siltä pastori Aisajalta, että mistä syystä Jayalalitha vihaa kristinuskoa niin paljon kristittyjä. Niin hän sanoi mulle, kuule, että Jayalalitha on ollut roomalaiskatolisessa koulussa opiskellut ja on roomalaiskatolisen koulun kasvatti. Ja mä ajattelin, mitä siellä on tapahtunut, että hänen on syttynyt sellainen viha. Ja minussa heräsi valtava sääli. Mun sydän kerta kaikkiaan se meni vesilähteeksi hänen puolestaan, ja mä tiesin silloin, että nyt Jumalan rakkaus sitä Jayalalithaa kohtaan alkoi vuotaa. Ja mä tiesin, että nyt tulee voima, ei ole vaan uskon henki, nyt on rakkauden ja uskon yhdistelmä. Nyt se tulee liekki menee läpi. Ja mä jatkoin muiden kanssa rukousta siinä. Seuraavana aamupäivällä ilmestyi Hindu-lehti, joka on paljon suurempi kuin Helsingin Sanomat. Ja pastori Aisaja juoksee sen Hindu-lehden kanssa. Rauno, katso, mitä täällä on, koko etusivio täällä. Jayalalitha on muuttanut mielensä yön aikana. Ja pastori Aisaja sanoi, me tiedämme, mikä aiheutti sen. Mutta siinä lehdessä ne arveli, miten on mahdollista, että hän on muuttanut mielensä.
se rukouskampanja, jossa Jumala vuodatti rakkauden ja säälin häntä kohtaa ja myöskin uskon hengen, että se toteutuu, niin se meni läpi kuin tuli. Se ei ole puhuttu sinä yönä. Ja paha kristinuskon vastustaja muuttui. Ja mä oon nähnyt ennenkin, kun tulee tuota Jeesus-rakkauden ja uskon yhdistelmä, niin siinä on erikoinen voima silloin. Ja se menee läpi. Joo. Niin tuota, näissä rukouskampanjoissa, missä me ollaan oltu, ne on kaikki ryhmätöitä. Ja tuota, viipyä Herran edessä. Ja monta kertaa on sillä tavalla, että se vaatii hiljentymistä. Se on kumma juttu. Niin tuota, mun edesmennyt vaimonikin sanoi yhdessä tilanteessa, kun me tarvittiin asuntoa, meillä oli muutto ja ei löydetty asuntoa. Hän sanoi, että Rauno, mennään paastoja rukoukseen tuonne mökille järven rannalle. Mä sanoin, että mähän rukoilen koko ajan. Mä pidän raamattututkiskeluja ja menen täältä farmilta farmille ja puhun Jumalan sanaa. Mä oon koko ajan rukouksen hengessä, enkä lähtenyt. Ei tapahtunut mitään. Taas hän sanoi, Rauno, mennään sinne järven rannalle, erotetaan päiviä rukoukseen ja paastoon. No, ei sillä paastolla mitään ansiollisuutta ole muuta kuin se on siinä, että se antaa enemmän aikaa. Jättää Herran edessä on vapaa tuollaista kaikesta muusta. Niin mä sitten suostuin. 2 päivää ehditti olla rukouksessa, kun se tippui kuin kypsä omena. Ja tuli selvästi myöskin hengen johdatus siihen, että mikä siinä on se salaisuus, että sielu hiljentyy, Jumala puhuu ja Jumala on läsnä siinä, kun sä oot Herran edessä. Ja me sanotaankin tuo Nokian rukousryhmä sanoi, että se on kuuntelevaa rukousta. Ja taas tämä kuuluisa rukoilija George Müller, joka rakensi ne orpokodit sinne Englantiin, ei koskaan pyytänyt mitään keneltäkään, rukoili vaan, niin kaikki tuli. Niin hän sanoi, että kun minä puhun Jumalalle, se on eri asia kuin Jumala puhuu mulle. Siinä ei ole voimaa, kun minä puhun Jumalalle, hän sanoi, vaan siinä, että Jumala puhuu mulle. Joo, kiitos Herralle. Ja mä rohkaisen teitä sen tähden, että nyt on aika, jos koskaan, niin sellaisella tavalla Herran yhteydessä olla, että voima tulee sieltä. Aamen. Tulee ilmoitukset sieltä. Aamen. Voitko sanoa aamen? Aamen. Joo. Kiitos olkoon Herra. Mä kerron vielä Intiasta toisen. Te tiedätte, että BJP Party on siellä hindujen puolue. Ja siihen aikaan, kun mä olin 80-luvullakin siellä lähetyssaarnaaja, niin 750 miljoonaa intialaista oli hinduja. 50 miljoonaa kristittyä ja 200 miljoonaa muslimia. Niin sä ajattelet, kuinka valtava määrä enemmän hinduja on. Ja se on heidän BJP-paati, se on heidän oma puolue. No niin, meillä oli taas kristittyä rukouskampanja. Ja sitten voitte myöskin katsoa historiassa, mitä tapahtui. Miten on mahdollista, että vaaleissa Congressional Party voitti vaalit ja hindut kärsi murskatappion ja Sonia Gandhista tuli pääministeri? Miten se on mahdollista? Siellä varmaan oli enkelit siellä urnilla ja ne vahingossa pisti väärää laatikkoa tai kirjoitti väärän numerot. We don't know. Me ei tiedetä, mitä tapahtuu. Mutta jotain täytyy tapahtua ja laajamittaisesti. Että ihan täysin käsittämätöntä. Hän niin ylivoimaisesti suurempi määrä niitä. Ja ne kärsi murskatappiot. Joo. Kiitos olkoon Herran. Joo. Ja sitten vielä kerron joistakin, sekin oli rukouskampanja. Sitten mä kerron teille, mä voisin kertoa Moskovasta silloin, kun te muistatte, kun kommunistit otti sen parlamenttitalon haltuunsa ja Jeltsin ei vielä ollut vallassa. Me oltiin siinä rukouskampanjassa mukana myöskin. Ja joka tunti suunnilleen tuli ilmoitus, mitä rukoilla. Ja se, mitä me rukoiltiin näissä ryhmissä, niin se toteutui meidän silmiemme edessä. Ja viimeisin, joka oli kaikista tärkein, tuli ilmoitus, rukoilkaa Venäjän armeijan johdon puolesta, että ne asettuu Jeltsinin puolelle.
koska siinä oli voima, niin oli sotavoima. Kenen puolelle ne asettui, kaikki riippukin siitä. Ne rukoiltiin ja ne asettui kommunisteja vastaan. Joo. Siinäkin se putosi rukousvastaus kuin kypsä omena puusta. Joo. Kiitos olkoon Herran. Ja sitten vielä kerron yhden rukouskampanjan. Te muistatte, kun Clinton tuli presidentiksi Yhdysvalloissa. Hän oli luvannut homoille, ja katsokaa nyt, että mä en ole rasisti. Mä oon vaan lainsäädännöstä puhun ja siitä, mitä mulla on sen elämäntavan kavereita, jotka osa on vapautunutkin. Ja sillä tavalla. Mutta Clinton lupasi, että homot pääsi Amerikan armeijaan. Ja siihen asti niin siellä oli kielto. Ja meillä oli rukouskampanja. Se oli suuri. Se oli Yhdysvaltain laajuinen. Keskilännessä asutaan noin 3000 kilometriä Washingtonista länteen. Suunnilleen pikkusen pohjoislänteen. Ja me oltiin siellä. Ja Jumalan henki antoi selkeät ilmoitukset, mitä rukoilla. Ja kun me rukoiltiin sen mukaisesti, mitä Herran henki antoi ilmoituksia, niin illalla tuli, radiouutisessa tuli, että Clinton on siirtänyt aamuun sen lupauksensa lunastamisen. Se on 160 000 homoa tuon Valkoisen talon ulkopuolella odottamassa, että hän täyttää lupauksensa. Joo. Niin hän siirtää sen aamuun. En mä muista, kun mä sanoin edesmennelle vaimoille, että meillä on koko yö aikaa rukoilla. Joo. Mä en tarvi mitään muuta kuin aikaa olla Herran kanssa. Niin se menee läpi silloin. Se on aivan varma. Joo. Ja he rukoiltiin ja yöllä tuli lisää. Ja muista, että tämä on ryhmärukous. Siellä oli paljon ryhmiä ympäri Yhdysvallat. Joo. Minä olin yksi osa siitä koneesta. Mutta pienessä koneessa voi olla hyvin pieni osa puuttuu ja se ei toimi. Jokainen osa on tärkeä ja meidän tulee vaan tehdä oma tehtävämme. Joo. Niin me rukoiltiin sitä ja aamuyöllä Amerikan armeijan kenraalit oli mennyt Clintonin luo ja sanoi, siihen aikaan, nyt se on kokonaan muuttunut taas, Obaman aikana muuttu. Niin, ja sanoi hänelle, me emme voi tehdä, joo, se on mahdottomuus. Ja hän meni, sitten seuraavana aamuna meni ja 160 000 homoa, hän raivosi siellä Valkoisen talon ulkopuolella, kun hän sanoi, minä en voi pitää lupaustani. Joo. Joo, kyllä. Me voidaan vaikuttaa johtajien mielipiteisiin vasten heidän tahtoaan. Muistatko kun Daniel rukoili 9. ja 10. luku, hänellä oli rukoustaistelu. Hän rukouksellaan, mitä hän rukoili, niin Medo-Persian kuningas muutti mielensä ja lähetti nämä pakkosiirtolaiset takaisin Jerusalemiin, rakentaa Jerusalemia ja Jerusalemin temppeliä. Joo. Hän vaikutti johtoon. Meidän rukouksella, mä oon aivan varma siitä, että Jumalan henki, jos me suostutaan hänen käyttöönsä, hän käyttää meitä ja hallitsee kaiken ihmiselämän, yksilöihmiset, kaikki ihmiset, yhteiskunnan, kansakunnat, kaikki hän hallitsee rukoilijoiden kautta. Joo, joo. Todiste siitä, me olemme itsenäinen kansa. Kuinka monet teistä on nähnyt Euroopan kartan ennen toista maailmansotaa? No te olette niin nuori, että tuskin kukaan nähnyt sitä. Joo, joo. Suomen kartta oli näin ja Petsamo meni sinne Jäämerelle asti, eikö niin? Jos katot valtiota Jäämerelle, Mustalle merelle asti, kaikki menettivät itsenäisyytensä, paitsi Suomi. Kaikki muut. Viro, Latvia, Liettua, Puola, Tšekkoslovakia, Unkari, Bulgaria, Tšekoslovakia, kaikki menetti itsenäisyytensä. Ja Suomi ei. Mistä syystä? Meillä oli ensiksikin sellainen valtionjohto, joka ei hävennyt meidän isämme Jumalaa, ei hävennyt Jeesuksen nimeä. Joo. Ja johtivat rukouskampanjaa. Kyösti Kallio johti talvisodassa. Ja Risto Rytin vaimo 44 kesän suurhyökkäyksessä, kun venäläiset hyökkäsivät suurhyökkäys Karelan kannaksella, niin johtajat ne johtivat ja kehottivat kansaa rukoilemaan. Joo.
Ja se oli hyvin tavanomainen ilmiö, kun tuli hartaus Jumalan palvelusta, hartaushetki radiossa, niin kahvilossa polvistui rukoukseen. Vaara oli suuri. Joo. Ja ilman tätä rukoilijoita, että Suomen kansan rukoilijamiehet oli rajalla, ne olisi kaikki Siperiassa. Joo, kyllä. Että rukousvoitto. Nyt on vaara suurempi kuin koskaan idästä. On lännen turmeltunut, saastainen, sivötön jättiläinen hyökännyt tänne, amerikkalainen ideologia, joka turmelee kansan perin juurin. Paljon vaarallisempi ja kansa nukkuu. Nyt olisi aika kyllä kansa herätä ja huutaa apua todella Herralta. Joo. Ja hengen vuodatus on ratkaisu siihen. Joo. Kiitos olkoon Jumalan karitsalle. Joo, Herra, kiitos. Mä kerron vielä jotakin meidän rukouskampanjoista. Mä asun 5 kilometriä Sturgissa nimisen pikkukaupungin ulkopuolella maaseudulla Saskatchewanissa Kanadassa. Ja se on Amerikan Kanadan rajan pohjoispuolella jonkun matkaa. Ja se pikkukaupunki, siinä on asukkaita noin 1500 Sturgiksessa. Meillä on siellä yhteiskristillinen rukousryhmä, joka yhdessä autotallissa kokoontuu viikoittain. Siellä on edustajia kaikista seurakunnista. Ja me kun kuultiin, että ne on säätänyt, me taisteltiin näitä vääriä lakeita vastaan. Muun muassa samaa sukupuolta olevien lakien suhteen taisteltiin niitä vastaan rukouksessa. Joo. Niin me kuultiin sitten, että se oli solutettu läpi parlamentissa vähän kierrolla tavalla niin, että ne äänesti sen lain läpi. Ja mä viitin sanoa sen parlamentin edustajan nimeä, joka sitä johti, että se tuli voimaan. Niin me oltiin todella sinä yönä Herran edessä. Sitten mä menin kotiin. Mä ajattelin, että ennen kuin mä menen nukkumaan, polistun vuoteen viereen. Silloin henki laskeutui mun päälle. Ja alkoi antamaan ilmoitusta ja rukoilee. Ja siinä tuli valtava voima siinä ilmoituksessa. Ja nimenomaan myöskin se henkilö, joka oli johtanut sitä, että se laki tuli voimaan. Tuli. Ja mä rukoilin sitten niin kauan, kun henki rukoilitti pitkin yötä. Hän koskaan pistä takarajaa, kun Jumala toimi. Antaa mennä yötä päivää. Tämä asia, että Herra hallitsee. Seuraavana päivänä mä lähden sitten lenkille, kävin naapurin farmaria ja pickup truckilla tulee siihen ja sanoo, ootko sä kuullut uutisia? Mitä uutisia? Hän sanoi, Sven Robinson, se parlamenttimies, se on vangittu jalokivivarkaudesta, joka solutti sen lain läpi. Se oli välittömästi. Sinä yönä, kun tuli ilmoitus ja oltiin rukouksessa, paljastui, että hän jalokivivarkauden tehnyt. Joo, ja hänet heitettiin parlamentista ulos. Herra, anna meille ilmoitusvoimaa, rukousvoimaa, niin että kaikki pahat poliitikot kaatuu. Me ei tarvita kansan turmelijoita, jotka turmelee kansan. Joo. Ja ohjelmoi lapset kaikenlaiseen vääryyteen ja saastaisuuteen. Joo. Ei me tarvita sellaista. Joo. Herra, auta Jeesuksen nimessä. Kyllä. Ei me rukoilla, että ne vahingoittuu tai että ne kuolee, vaan että ei ne saa kumminkaan olla tuolla tekemässä pahaa. Se täytyy jollakin tavalla poistaa pöydältä. Joo, Herra, kiitos Jeesus, kunnia alkoi Herralle. Joo, ja sitten meidän rukousporukka jatkaa rukousta. Niin mä kun olin kävelemässä rukouksessa sitten kodin pihalla yhtenä aamuna, niin Herra henki sanoi mulle, rukoile Stephen Harperista tulee pääministeri Kanadaa. Mä sanoin, eihän se on mahdollista, Herra. Hänhän on vaan pienen alajaispuolueen johtaja tuolla Albertassa. Että se on ihan mahdottomuus. Rukoile, että Stephen Harperista tulee pääministeri. No, minä rukoilin ja kerron rukousporukalle, me alettiin rukoilla. Mutta se ei riittänyt vielä. Se muuttui konservatiiviseksi puolueeksi, se alajaispuolue. Ja sitten meille tuli ilmoituksia, että liberaalipuolue, joka hallitsee Kanadaa, siellä on taloudellisia vääryyksiä.
huomaatko Vesa, ilmoitukset tuli meidän rukousryhmälle. Rukoilkaa, että ne paljastuu. Me rukoiltiin ja paljastui, että liberaalipuolue on tehnyt taloudellisia vääryksiä, törkeitä. No kansa alkoi hermostua jonkun verran. Sitten me jatketaan rukousta, siellä me on säännöllisesti, tuli uudestaan ilmoitus, rukoilkaa lisää, siellä on vielä pahempia taloudellisia vääryksiä. Huomaatko, tietoutta, jotka on meille mahdotonta, joo. Ja paljastui tosi törkeitä taloudellisia vääryksiä. Ja Kanadan poliisi alkoi sitä tutkimaan, niin liberaalipuolueen johtaja, joka oli pääministeri, teki päätöksen, että poliisin tutkimukset täytyy pysäyttää, lopettaa. Siinä ei paljon järkeä tarvittu ymmärtämään, että siinä oli liberaalipuolue, oli sen tehnyt todellinen vääryyden. Ne menitti suosia ja Stephen Harperista tuli pääministeri. Ja mä puhun tämän sen tähden, että me ei tarvita vain yksilöllistä muutosta omaan elämään. Me tarvitaan myöskin muutosta Jeesuksen kaltaista hengenlaatua ihmissuhteisiin. Me tarvitaan myöskin muutosta meidän yhteiskunnalliseen tilanteeseen. Eikö niin? Joo. Että nämä ihan tuhoaa koko yhteiskunnan nämä pahat muuten. Joo. Ja nyt on tapahtunut pahojen hyökkäys myöskin seurakuntiin ja kirkkoihin. Sitä edes sodomalaiset tehneet. Joo. On niin pahaksi mennyt. Niin kuin Israelin kimppuinen hyökkäsi filistealaiset ja muut vanhana aikana, nyt on hyökätty seurakuntiin. Missä on taistelijat? Joo, olisi aika nousta taisteluun niin, että Jumalan kauhu valtaa jokaisen, joka hyökkää Jeesus-kansan kimppuun. Joo, Jumalan kauhu valtaa. Joo, ne pysähtyy siihen. Joo, Herra auta Jeesuksen nimessä totisesti. Joo, niin Herra kiitos, että me saamme kantaa tämän Suomen kansan sinun eteesi, Suomi Jeesukselle. Ja sinulla on valta ja voima vuodattaa henkesi ja antaa enkelelle käsky. Suurilla luudilla lakasta pois kaikki paha tästä maasta. Isoilla harjoilla. Oi Herra, kiitos Jumalalle. Totisesti. Kiitos, kiitos, kiitos Jeesuksen nimessä. Halleluja. Kiitos Jumalalle. Sitten mä haluan puhua vielä henkilökohtaisesta muutoksesta. Niin varmasti mä en pyydä sua nostaa kättä, mutta täällä on varmaan monta sellaista, joka voisi nostaa käden ja sanoa, että mä toivoisin, että mä olen vähän erilainen, mitä mä oon. Että mä oon ihan tyytyväinen itseäni. Voisin vaikka molemmat kädet nostaa. Joo, että onko Herralla voima ja valta muuttaa ja miten hän muuttaa. Jos haluat kuulla erittäin hyvän opetuksen Pyhän Hengen hedelmistä, miten suostua Pyhän Henkeen luonteen muutoksena, niin Reverend Stanleyn opetus Pyhän Hengen hedelmät, In Touch Ministry, se on ollut Alfa TV:ssä suomalaisella tekstityksellä joskus, mä en tiedä onko se nyt enää siellä, mutta se on erittäin hyvä opetus. Pyhä Henki voi muuttaa. Oletko samaa mieltä? Pyhä Henki voi muuttaa. Jos hän pakottaisi, niin se olisi hyvin. Hän sanoisi, kaikki pojat kiltiksi. Tuosta. Kaikki tytöt kiltiksi. Olisi kertalaakilla. Mutta kun hän on tehnyt meidät, meillä on robotteja. Meillä on oma valintaoikeus. Me ollaan Jumalan kuviksi luotu. Niin Jumala suostuttelee ja haluaa, että me suostutaan. Halukkaasti itse suostutaan, niin on suostuttelu tapahtumassa sitten. Ja niin paljon kuin me suostutaan, niin paljon hän voi muuttaa. Niin muutamalla lauseella sanottuna Reverend Stanley opetti aivan oikein hengen hedelmistä. Hän sanoi, että minun luonteessani on luonteen virheet. Pyhä Hengen luonne on täydellinen. Siinä on rakkaus, ilo ja rauha. Kaikki nämä sä voit lukea, niin siitä Galatalaisten 5.22. Hän sanoi, käytännön elämässä tapahtuu niin, että mä joudun tilanteeseen, jossa mä oon kiusattu olemaan itsekeskeinen ja itsekäs. Pyhä Henki ehdottaa lähimmäisen rakkautta ja itsensä uhraavaa rakkautta, lähimmäistä hoitavaa
lähimmäisen hyväksi elävää rakkautta. Ja hän sanoi, kumpaan sä suostut sillä hetkellä, jos sä suostut Pyhää Henkeä, niin Pyhä Henki ottaa oman luonteen piirteensä ja lyö sen niin kuin leimasimella sinuun. Ja se menee sun luonteeseen. Vähän ajan kuluttua tulee toinen tilanne samanlainen. Ja taas Pyhä Henki ehdottaa lähimmäisen rakkautta. Ja sinulla, meillä kaikilla luonnostaa itsekeskeisyys ja itsekkyys. Joo. Ja taas on valinta. Ja sä valitset uudelleen Pyhän Hengen, sä lyöt uudelleen niin kuin stämpillä tuohon leimasimella. Se menee yhä syvemmälle. Ja joka kerta se menee yhä syvemmälle. Ja nyt mulla oli erikoinen kokemus, kun mun luonnetyyppi oli kertakaikkisesti kielteinen. Ei niin hyvää päivää ollut, että mä kuvitellut ja nähnyt jotakin menee pieleen. Ongelmakeskeistä ajattelua kaikkia täällä ja kiittämättömyyttä Jumalaa kohtaan. Ja sitten taas Pyhä Henki, niin toinen hengenhedelmä on ilo. Ja mä kohtasin, mä olin uskossa 60-luvun alussa ja mä kohtasin tuota, niin mä kohtasin Pyhän Henki, oli ilo ja minä olin synkkyys. Ja Pyhä Henki sanoi, iloitse, kiitä. Minä sanoin, en kiitä. Mä muistan sen, kun mä sanoin, tää on niin paha tilanne, en kiitä. Että Pyhä Henki sanoi, että oppa sä itsepääni, jäykkä niska. Ja kun hän sen sanoi, niin silloin mä pelästyin. Mä ajattelin, jos Pyhä Henki lopettaa puhumisen, mä jään tähän synkkään tilaan. Ja tätä ei ole varaa kyllä karkottaa. Mä häri sanoin, haluan opetella kiittämään. Ja mitä enemmän suostuu Pyhää Henkeä käytännön tilanteissa, niin sitä enemmän hän sitten pääsee sisälle. Joo. Niin tätähän Reverend Stanley opettajana In Touch Ministries on tavattoman hyvä. Ja kyllä se löytää myöskin Raamatusta selkeästi. Joo. Kiitos olkoon Herran. Nyt mä kerron omasta elämästä. Sitten mä tulin 59 marraskuussa uskoon. 60-luvun alussa mä oon ihan täynnä Pyhää Henkeä. Mä oon niin onnellinen Herrasta. Ei mulla ole aavistustakaan, että mulla on luonteen virheitä. Käytännön elämässä kaukana Kristuksen kaltaisuudesta, jotka hyvin äkkiä tuli perhe-elämässä ilmi. Joo. Ja yksi semmoinen oli myöskin, että mä saatoin puhutella edesmennettä vaimoani hyvin epäkohteliaalla äänen sävyllä. Sanat voi olla oikeita, mutta äänen sävy voi olla niin leikkaava, että se haavoittaa syvältä. Enkä mä sitä ymmärtänyt ollenkaan. Hän oli käytännön elämän perhetilanne ja lapset oli pieniä. Ja yksi kerta mun edesmennin vaimoni sanoi, katsopa Rauno. Millä äänensä yleensä puhut mulle? Jos nyt ovi aukesi ja vieras tulisi sisälle, sä muuttuisit heti. Sä alkaisit puhua toisenlaisella äänensävyllä. Mikä hypocrit, ulkokultainen sä olet. Ja mulle kirkastui se kauhistuttaa. Mä heittänyt polville ja huusin apua Herralta. Että voiko ihminen olla uskossa mukaan ja näin kauhea ihminen kuin mä oon. Ja vaimoni loski kädet mun päälle ja rukoili ja julisti sitten synnin päästön. Ja Raamatussa sanotaan, että kun me tunnustamme syntimme ja hylkäämme, niin me saamme armoa. Ja Jumala on antanut mulle armoa. Ja mä opin sen, että ja sitten siellä Pietarikin sanoi, eläkää kunnioituksella vaimoinen kanssa, että teidän rukouksenne ei estyisi. 1 Pietarin 3:7. Ja tiedätkö yksi kerta, mä muistan sen, kun mä olin epäkohtelias vaimolla, niin yhtäkkiä siinä olikin Jeesus. Ja mä puhuin Jeesukselle epäkohtelijan äänen sävyllä ja hän sanoi, mitä olet tehnyt yhdelle näistä vähemmistä. Sen sinä olet tehnyt minulle. Aivan kauhistunut, että minä olen uskossa ja toimin tällä tavalla. Ja tein parannusta ja mä rohkaisen sinua. Kaikilla meillä on luonteen verret, Aadamia ja Eeva kasasi koko lastin meidän päälle. Ja sitten mekin pistettiin oma kauha siihen soppaan ja heitettiin.
otti sianlihaa sekaan. Have mercy, holy daddy, have mercy. Että mä en mitään muuta hyvää tästä voi sanoa kuin, että mä aina olin valmis tekemään parannuksen, kun Pyhä Henki puhuu. Ja olin valmis tekemään parannuksen ja Jumala voi muuttaa, kun me myönnämme. Nyt jos ajattelet esimerkiksi kuningas Saulin syntiä ja Daavidin syntiä ja vertaat niitä toisiinsa. Daavidin synti oli aivan kauhistuttava. Hän tappoi Uurian saadakseen sen Uurian vaimon. Eikö se ollut hirveä synti? Joo. Mutta tämä Saulin synti oli ihan tuommoinen vaan niin muodollinen. Hän vaan rikko muodollisen papillisen säädöksen. Että ei se ollut sillä tavalla vakava moraalisen lain rikkomista. Minkä tämä Jumala sanoi, että Daavid on hänen mielensä mukainen mies, mutta ei Sauli. Kun profeetta Naatan tuli Daavidin luo ja sanoi, että sinä olet se mies, niin hän romahti kerralla, hän alkoi huutaa apua ja teki parannuksen. Mutta kun profeetta tuli, Samuel tuli kuningas Saulin luokse, Sauli ei hyväksynyt, se alkoi selittelemään. Ja heti, jos Jumala nuhtelee meitä ja me aletaan järkeilemään, ei se syntiä, kaikki tekee sitä tai mitä tahansa keksitään. Sä et voi koskaan selvitä väittelemällä Pyhän Hengen kanssa. Eikä ole varaa, että hän väistyy. Ainoa mahdollisuus antaa hänelle täys valta. Siinä mä kerron vielä yhden toisen tapauksen. Kaikilla meillä miehillä niin työtilanteessa tulee stressiä. Sen on kyllä Aadami ja Eeva ja paholainen pitänyt huolta. Ja nyt vihervasemmisto, tai miten mennään politiikkaan, niin sanotaan niinkin. Mutta mulla oli tosiaan työasioissa oli hurjasti vaiva, mä olin hyvin masentunut allapäin. Ja mä lähestyin kotiovea ja siellä on mun ensimmäinen vaimoni kahden pikkulapsen kanssa. Jumala pysäytti mut semmoinen 5 metrin päähän pääovesta ja sanoi, älä astu yhtä askelta eteenpäin. Tuossa tilassa sinulla ei ole mitään oikeutta astua kotisi kynnyksen yli taakoitettuna. Ja se taakoitus ja se pimeä pilvi menee sinun vaimosi ylle, sun lastesi ylle, sinun kotisi. Sun täytyy heti tässä paikassa, anna se minulle. Jumala on mua kovalla kädellä pysäyttänyt. Ja minä pysähdyin siihen, Pyhä Henki puhuu. Ja mä suostuin häneen. Ja kerralla lähti se tahka, kun mä suostuin. Ja sitten hän sanoi, ja nyt astut kotisi kynnyksen yli vapaana huolista. Vapaana taakotuksesta ja tervehdit perhettäsi ilolla ja rakkaudella. Sinun tehtäväsi on tuoda sinne valoista ilmapiiriä, toivorikasta ilmapiiriä, rakkauden ilmapiiriä, eikä stressiä. Vähitellen opin tällä tavalla miten vaimollakin oli helpompi tikittää. Joo. Ja meidän on hyvä, mä en tiedä millä alueella, jos sinulla on taisteluja tulee millä alueella, niin se on armi ajavan syy. Mä olin David Wilkersonin työjutuissa mukana ja paljon levitin sitten keskilännessä hänen kirjallisuutta ja kaikkea muuta. Siellä on yksi traktaatti, jonka hän oli kirjoittanut ja se oli ihan huvikseen vaan, kun jotkut ihmiset sanoo niin, the devil may be doing. Paholainen sai mut sen tekemään. Se on paholaisen syy. Se oli hyvä traktaatti. Ja kapinassa, kun Aadam ja Eeva teki, ja sitten Jumala tuli Aadamin luokse ja sanoi, että mitä sä olet tehnyt? Se on se vaimo. Vaimo antoi. En minä, se on vaimo. Jumala meni Eevan luo ja kysyi, en minä, se on käärme. Joo. Siinä on suuri voima, jos me suostutaan Pyhän Hengen puhutteluun. Ja suostutaan Pyhän Hengen haltuun. Ja katsele, kato tosiaan, sä voit mun vaimoltani kysyä neuvoa, se In Touch Ministries, ja se on varmasti ihan hyvä kyllä, Hengen hedelmät, Galatalaisten 5.22, hän on muitakin hyviä,
hän on tavattoman kuuluisa raamattuopettaja, Southern Baptist, I guess, joo, kyllä. Niin tuota, Jumalassa meillä on mahdollisuus kaikkeen. Ja sit tuota, niin Jumala opettanut mulle tuossa elämän matkalla sellainen asia, että tuota, jos sä keskityt ongelmaa, niin se ongelma ei muutu siihen keskittymällä, vaan tuomalla suuremman voiman siihen sisälle, joka ratkaisee sen. Ja hän aloitti mulle opettaa siihen ja sanoi, että mitä sä teet, Rauno, kun sä menet ihan pimeään huoneessa, jossa mitään valoa. Ja sä millään tavalla keskity pimeyteen miettimään, miten sä saa ulos. Sun koko huomio on valokatkaisijassa. Sä tiedät, että jos valot käännetään päälle, niin valo itsessään ajaa pois sen pimeyden. Et sinä työskentele pimeyden ulos ajamiseksi lainkaan. Sä vaan käännät valot päälle. Joo, mulla oli paljon murheita silloin. Se taisi olla 70-lukua. Asuttiin Yhdysvalloissa. Niin tuota Herra sanoi mulle, että ala murehdi niitä, käännä valot päälle. Joo, ja sitten tuota, niin ei meidän tarvitse yhtään painiskella vihollisen kanssa. Se on aivan kuin nokikolarin kanssa painiskelet, niin jos onnistut heittää ulos, niin sä onnistut, mutta sä oot itse täynnä likaisia nokitahroja. Joo, niin tuota, Raamattu sanoo, ei väärä voimaa, vaan minun hengelläni. Se on aivan niin kuin, jos muusikolle puhutaan, niin tuota, miten me saadaan musiikkiääni tuohon ilmaan. Ei me saada millään suoraan, mutta jos sä kosketat tuota kosketinta, niin soitin laittaa sen sinne. Ei väärä voimaa, vaan minun hengelläni. Ei Jeesus sanokaan, uskoa minuun, hänestä lähtee voima. Joo, kiitos, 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 ylistys, kunnia Herralle. Mutta mä oikein kutsun sinua, niin rakas ystävä, jos sä koet, että sä tarvit henkilökohtaista muutosta, niin tuota, oikein päätä, että sanot kerta kaikkiaan, nyt se tapahtuu. Minä jään Herran eteen, hän voi muuttaa minut. Joo. Joo. Smith Wigglesworth, joka on oikein semmoinen kristinuskon semmoinen suuri sankari, uskon sankari, herätti 16 kuollutta. Se oli valtava tarmolahjat. Se nappasi kuolleen vaan tosta ylös löi jalolle ja huusi juokseen. Joo, lukekaa Smith Wigglesworthin elämä, sillä oli valtava tarmolahja. Mutta tiedätkö, minkälainen luonteen virhe sillä oli? Mulla on tuolla se kirja tuota, kotona mukana, hänen oma kirja, missä hän kirjoittaa. Hän sanoi, että hän oli sellainen virhe, että hän saattoi suuttua aivan silmittömästi valkoiseen raivoon asti. Hän on oikein kyennyt hillitsemään vihansa. Ja hänen vaimonsa oli siitä rasitettu kovasti. Ja sitten lopuksi Smith sanoi, että se kyllä lähtee, että minä menen Jumalan eteen, enkä tule pois tuosta rukoushuoneesta ennen kuin on muuttunut mies. Ja hän meni rukoukseen. Hän sanoi, että hän 10 päivää Herran edessä. Hän ei kerro, mitä siellä tapahtui. Hän kerro, mutta vaimo sanoi, että siellä se oli. Ja oli sanonut, että en tule pois ennen kuin olen muuttunut mies. Et koskaan enää näe minua. Raivoa on vihassa. Joo. Ja hän muuttui. Se on hämmästyttävä asia. Se on valtava todistus siinä hänen omassa kirjassa kerrottuna. Niin ihminen voi muuttua, joo. Kiitos Herralle, joo. Kiitos, kiitos. Niin jos sinä koet, että sä tarvit muutosta, Jeesus voi. Jeesus voi. Ja tämä on nyt ensimmäinen asia, jonka mä pyydän rukoon. Sitten mulla on tässä muutamia yhteiskunnallisia teidän, mä koen teidän perheväkeä, läheisiä, rukoilla niiden. Mutta ensin jokaisen meidän itsensä puolesta. Voisitteko sulkea silmänne? Jos sinä koet jollakin alueella, että sä tarvitset elämän muutosta, että Jeesus muuttaa, Jeesus vahvistaa. Mä koen, että täällä on joitakin henkilöitä, jotka tarvitsee Jumalan armovoimia lisää siihen tehtävään, johon Herra on heidät kutsunut. Se otetaan myös tässä rukouksessa nyt sitten. Ja kaikkia muita elämän alueita. Niin tuota, jos sä koet, että Jeesus tulee ja auta ja muuta ja armahda mua, paranna, vahvista, niin laske kätesi tuohon rinnan sydämen päälle. Nyt tämä on minun sydämeni, tämä on mun sydämen asia.
mä oon Herra ihan tosissani. Mä tarkoitan tätä sydämestäni. Ja ajatuksissa hiljaa, ei ääneen, kerro Herralle nytte, mitä sä toivot. Hän antaa sinulle, mitä sydämesi halajaa. Kiitos Jeesus, kiitos Jeesus. Kunnia Jumalalle. Halleluja. Jeesuksen nimessä. Hän tulee tämmöinen sana sinulle, joka tarvitset henkilökohtaista elämän muutosta ja lisää armoa ja voimaa enemmän Jeesuksen kaltaisuuteen. Hesekielin 36 luku ja 26-27 Jumala sanoo, katso, minä otan pois kivisydämen sinun rinnastasi. Ja minä annan sinulle uuden sydämen. Ja uuden hengen minä annan sinun sisimpääsi. Ja vaikutan sen, että sinä tottelet minun käskyjäni ja seuraat minun ohjeitani. Aamen. Aamen. Kiitos Jeesus. Kiitos, kiitos Jeesus. Täällä on myöskin täällä on joku henkilö, joitakin, joku läheinen, joka tarvii kipeästi apua. Joo. Tai sitten joku sinun ystäväsi, joka on tärkeä sulle, että se on hädässä, tarvii apua. Tämä on muutama tapaus, se on mennyt harhaan. Tarvitsisi Jeesuksen pelastuksen armoa. Sanot siinä Jumalalle ihan ajatuksissa tämän henkilön nimi, tuossa ei ääne. Joo. Herra, mä pidän sinun edessäsi näitä henkilöitä. Ja sinä olet sanonut, anokaa, niin teille annetaan. Sillä jokainen anova saa. Herra, jokainen anova saa. Me anotaan näiden ihmisten puolesta. Ja katso, pidätä silmäsi kyynlistä ja sillä Herra on tuova sinun lapsesi, sinun läheisesi takaisin kotiin omille rajoilleen. Jeesuksen nimessä. Kiitos Jumala. Kiitos Jumala. Joo. Kiitos Jumala. Joo, täällä on monta sellaista. Hän tulet näkemään, että Jumala vetää heitä puoleensa. Joo. Kyllä. Kiitetty Herra. Ja jatkat Raamatun neuvojen mukaan rukousta heidän puolestaan, sillä se anominen on jatkuvassa aikamuodossa Raamatussa. Okay. Ja sitten kun sinulle tulee hengessä, jos tulee ilmoitus rukolla erikoisella tavalla, niin jotain nimenomaista niiden puolesta, niin sitten rukoile sen mukaisesti. Joo. Kiitos Herralle. Kiitos Herralle. Jumala toimia auttaa. Katsopas tänne vielä hetken, mä näytän. Näetkö, mulla on 5 sormea tässä kädessä. Meillä on 5 henkilöä meidän perhepiirissä, jotka olis kuolleet onnettomuudessa ennen Jumalan määräämää aikaa, ellei olisi tullut ilmoitusta, että he on vaarassa. Ja me on rukoiltu ja Jumala astunut väliä estänyt kuoleman tapahtumisen. Jos ihmisen aika on Jumalan säätämänä lähteä tästä elämästä, yhtään rukoilijaa ei herätetä. Koska kukaan ei ole tänne jäänyt. Kaikilla on oma aikansa tulla, kaikilla on oma aikansa lähteä. Ja ei ole sillä tavalla, tuolla Kainuussa ne sanoi yksi yli 100-vuotias mies kun jäi, niin ne sanoi, että Jumala unohti hänet. Kaikki laitetaan Jumalan syyksi, myöskin kuolema voi varmaan meitä. Joo. Meillä kun on siellä vakuutusyhtiöt Kanadassa ja Yhdysvalloissa, niin siellä on myöskin, mä en tiedä onko se enää nykyisin, mutta oli niin, että vakuutuksessa luki, että me kyllä takaamme kaikki muut, mutta ei Jumalan tekoja. Oi Herra,
have mercy. Eihän se Jumala tee mitään pahaa. Håkan Westerkolt sanoi hyvin, että Jumala voi antaa vaan mitä hänellä on. Hän ei ole mitään pahaa annettavaksi. Eihän ole sairauksia annettavaksi. Eihän ole ongelmia annettavaksi. Jaakobin 1.17 sanoo, jokainen hyvä ja täydellinen lahja tulee ylhäältä valkeuksen isältä. Se on muutosta ja vaihteen varjo. Jumala on todella hyvä, niin kuin sä lauloit tuossa. Todella hyvä. Joo, mutta tiedätkö Vesa, mitä henki puhuu nyt niiden ihmisten puolesta, joita täällä te olette rukoille. Mä en kykene näyttämään kukaan, mutta mä koen sen yleisesti hengessä. Näistä ihmisistä tulee pelastus. Joo, Jumalan pelastus tulee kohtaamaan heitä. Ja sen tähden sä voit rukoilla rohkeasti ja voitosta käsi. En tiedä ajoitusta, mutta Jumala tietää. Ja meidän omien lasten suhteen, kun mä sain tämän, että mä luotan ja näen, että Jumala on Jumala ja hän voi, niin tuli ilmoitus ja 2 vuotta myöhemmin pelastuvat. Joo, kyllä. Jumalan pelastus, joo. Halleluja. Joo. Nostapa kätesi ja sano, minä ja minun perhekuntani. Me palvelemme Herraa. Jeesus pelastus minun väelleni. Koko perheelleni. Jokaiselle niistä. Paholainen käpälä irti heistä. Me kuulumme Jumalalle. Jeesuksen verilunastuksen kautta. Kaikki mun sukulaiset myöskin. Koko heimo. Koko Suomi. Suomi Jeesukselle. Nyt jos sä ajattelet, että tää on vähän yliammuttua näin kleimata. Raina Bonke sai näyn Afrikasta. Blood washed Africa. Verellä pesty Afrikka. 100 miljoonat pelastusen seurauksena. Verellä pesty Afrikka, hän sai näyn. Ja meillä on oikeus ottaa vastaan näky, että Jumala rakastaa Suomea ja haluaa tämän maan. Ja myöskin Pauli veli on Ruotsista, niin myöskin Ruotsi. Joo. Ja nämä Skandinaavian kansat. Kiitetty. Kiitetty olkoon Herran nimi. Kunnia Jumalalle. Mutta voisitko sä tehdä sellaisen pyhittymisen Jumalalle, että jos Pyhä Henki kutsuu ja Pyhä Henki puhuu, niin sä tottelet. Olisiko se hyvä idea? Nosta kätesi ja sano, minä tottelen. Puhu Pyhä Henki. Valitse minut käyttöösi. Aamen. Tiedätkö kuinka ihana asia se on? Me kun lähdettiin Herran työhön vuonna 60 silloin alussa, me tehtiin sellainen ratkaisu, jos Pyhä Henki liikkuu, kaikki sivuja totellaan. Onko vaan mikä vaan. Ja ihmeellisiä asioita tapahtunut. Mulla oli molemmat tyttäret, jotka nyt on mummoja. Niin ne meni Amerikan, Kanadan huvimaailmaan muusikoiksi. No, muusikkoja. Ja ne soitti tuolla noiden rikkaiden hienoissa hotelleissa. Niin ihan sitä musiikkia, mitä ne rikkaat tykkäsi. Joo. Hienoissa paikoissa, mutta se oli maailman henkistä. Ja me murehdittiin ja me itkettiin ja rukoiltiin. Eräänä yönä Jumala herätti mut ylös rukoilemaan. Tätä on kelloa, se oli 2 aamuyöllä. Aivan selvästi niin kutsui rukoukseen. Mä aloin rukoilla tyttärien puolesta. Me oli Windsorissa, Kanadassa, 3000 kilometriä meidän kodista, me ollaan keskilännässä. Ja sitten niin alkoi tulla mitä rukoilla, mä jatkoin vaan. Mä oon yleensä ainoata rukoilla. Mä tottelen Pyhää Henkeä, rukoilen, ei mitään rajaa, ei ole takarajaa. Ei ole tarve mennä kahvitauolle eikä mihinkään. Jos pisseätä tulee, niin se on kyllä hyvä mennä. Mutta tällaisen asenteen otan, kuulen. Ja sitten mä en nähnyt kuinka paljon kello oli mennyt. Mutta kun mä katoin kelloa, Jumalan ääni kuului niin, että koko huone raikui ja sanoi, että suuri on uskosi. Tämän sanan tähden paha henki on lähtenyt tytöstäsi. Se oli niin voimakkaas, tuli koko huone raikui, kun Jumalan ääni puhui. Mä hyppäsin kattoon. Katoin kelloa, mä olin ollut 2 tuntia rukouksessa. Ja sitten
en mä voi vielä tuolta huutaa ilosta, mutta kun vaimo heräsi, niin mä hypin ympäri taloa ja paha henki lähtenyt tytöstäni, ylistys Herralle, halleluja, huusin. Ja lähdin töihin johtamaan raamattututkiskeluja. Siinä aamupäivällä nuorin tytär soitti äidille ja sanoi, että äiti, mä enää jaksa olla maailmassa, mä haluan antaa elämäni Jeesukselle. Saanko mä tulla kotiin? Muutama tunti sen jälkeen. And let me tell you something. Ajattele, jos mä en olisi lähtenyt rukoukseen kello 2 aamuyöllä, kun kutsu tuli. Kun Jumalan kutsu tulee, kaikista tärkein on pelastuskutsu. Ja Felix sanoi siellä apostolien teossa Paavalle, kun Jumalan henki kutsu sanoi, mene pois tällä kertaa, kun minulle sopii, niin kutsun sinut takaisin. Se ei ole koskaan niin kuin mulle sopii. Se on aina vaan niin kuin hälle sopii. Ja jos Jumala alentuu puhumaan ja kutsumaan mut jotenkin, vaikka hänen neuvotteluun kuuntelemaan häntä, niin mä ajattelin, että se on viisasta totella, eikö niin? Joo. Se on valtava arvo, että jos hän alentuu mulle puhumaan. Joo. Kiitos Herralle. Niin todella 5 henkilöä on meidän perheessä sitten, jotka olis kuolleet ennen aikoja. Se mun vielä täytyy kertoa teille. Me ei ole lapsia ja lapsenlapsia ja lapsenlapsia. Tuo 7 poikaa 4. sukupolvessa. Niin eihän me tiedetä aina missä ne on. Eihän vaan. Ei se ole mahdollista, mutta Jumala tietää. Ja jos ne on meille rakkaita, ne on Jumalalle vielä rakkaampia. Joo. Ja Jumala haluaa käyttää meitä. Ja rukous on suuri voima Jeesuksen nimessä välittämään sen voiman sinne. Rukoilija on kuin sähkökosketin. Se välittää voiman ja virran kohteeseen. Se ei tuota virtaa. Kaikki virta on tuotettu Kolkatalla. Joo, kiitos olkoon Herran. Niin mun edesmennyt vaimoni oli lenkillä kävelemässä ja meidän tapa on aina miettiä Jumalan sanalla rukouksen hengessä, niin Jumalan hengen ilmoitus tuli, että tytöt on vaarassa. Ja hän sanoi, että hän oli kävelemässä tiellä, kun se tuli hurjana paineena päälle, että ne on vaarassa, nyt on vaaratilanne. Hän sanoi, että se oli niin voimakas, hänen täytyi polvistua tien viereen, ei ollut aikaa edes mennä mettä eikä pois siitä, mitään väliä, kuka menee ohi ja muuta. Hän sanoi, että polvistu alkoi rukoilla niiden puolesta ja tämä paine lepäs päällä, että tytöt on vaarassa, tytöt on vaarassa. Hän rukoili, sitten yhtäkkiä sovettiin pois, että rukous on kuultu. Hän meni kotiin, puhelin soi ja hän vastasi, täällä on Jordanin sairaala. Teidän tytöt on ollut auto-onnettomuudessa ja tuotu ambulanssilla sairaalaan. Voisitteko tulla katsomaan? Jumala säästi niiden hengen. Olisi kuollut siitä. Ja se hurja juttu, mikä tapahtui ihme, että ne yleensä jäi henkiin. Joo. Ja siinä oli yksi tapaus semmoinen, että tämä tyttären mies, jonka kanssa on naimisi suomalainen mies Heinävedellä, tekee kenttätyötä Borneon viidekoissa. Borne on siellä Indonesiassa. Ja hän lähetti meille Intiaan sanan ja sanoi, että rukoilkaa, että monsuuni sateet myöhästyy, että hän on hirveän vaikea viidakossa tehdä työtä, jos siellä on monsuuni sateet, että se on niin hirveän rankkaa se vesisade sinne ja kaikki märkää mutasta. Ja rukoilkaa sitä. Me koettiin hengessä kuitenkin, että tässä on nyt paljon enemmän kuin monsuuni sateet. Ja toteltiin pyhää henkeä, rukoiltiin. Ei tullut nimenomaista ilmoitusta, mitä rukoilla, mutta enemmän pitää rukoilla. On jotain enemmän kuin monsuuni sateet. Nyt näissä lennoissa, joita me on tehty vaikka miten paljon eri puolille maailmaa, niin yleensä on international-lento, jolla tullaan sinne, esimerkiksi Indonesian Jakartaa pääkaupunkiin. Sitten on domestic flight, joka lähtee se maan sisäinen lento lähtee ja muutetaan vaan siihen lentokoneeseen. Hänellä oli valmiina boarding pass ja mihin istua mennä sisälle. Ja hän menee vaihtamaan lentokonetta siihen paikallislentokoneeseen, niin viimeisellä portilla ne pysäyttää. Hän on, olemme pahoillamme, mutta olemme antaneet sinun istumesi eräälle toiselle henkilölle. Sinun täytyy mennä seuraavassa koneessa. Hän oli pettynyt. Tämä on hyvin harvinaista, kun sulla on boarding pass ja kaikki on kaikki valmiina.
niin hän oli hyvin pettynyt, mutta ei kovin kauan aikaa. Sen lentokone putosi viidakkoon. Kaikki kuoli, lentäjä, kaikki matkustajat meni. Viimeisellä hetkellä hän astui lentokoneeseen ja hänet käännytettiin pois. Kun Jumalan henki oli laskenut rukoukseen. Rukous on suurin voima vaikuttaa sekä meidän oma elämä että toisten elämää, ihmissuhteisiin, yhteiskuntaan, kansainvälisiin suhteisiin, kaikkiin. Joo. Joo. Ja historiassa on hyvin paljon tästä, miten rukoilijat on saaneet aikaa. Joo. Sitten me ollaan Intiassa töissä. Ja miten voi Intiassa olella lähetyssaarnaaja ja pariskunta tietää, mitä Suomessa tapahtuu. Mun edesmennyt vaimoni sai valtavan tuskan veljestä, joka asui tuolla Hyrynsalmella. Ja hän sanoi, että ei voinut mitään muuta kuin huutaa, vaan se lepasi niin raskaan, se paino hänen päällään. Eikä kukaan tiennyt mitä siellä. Sitten oli mutta hänen veljensä puolesta. Joo. Ja sitten se otettiin pois se paino merkiksi siitä, että rukous on kuultu. Me tullaan Suomeen ja tämä veli on melko raakakielinen, kiroamaa ja tällä tavalla. Niin Laina kysyi häneltä, mitä tapahtui sinä ja sinä päivänä siihen ja siihen aikaan, kun tuli tämmöinen Jumalan hengen tuska rukolla sun puolestasi. Se oli ihan hiljaa. Hänen vaimonsa sanoi, se putosi katolta. Se oli lapioimassa lunta ja se rakennus on paljon korkeampi kuin tämä. Kaksikerroksinen ja se liukastui ja pää alaspäin lähti liukumaan jäistä kattoon. Se olisi pudonnut päällään suoraan siihen jäiselle asfaltille. Niin jotenkin se pyöräytti ilmassa niin, että se putosi kyljelleen. Ja siellä tuli mustelmia ja muuta ja ei kyllä muuta kuin ryömimään kotiin. Niin se olisi kuollut siihen, ajattele. Ja siitä tuli ilmoitus Intiaan. Jos jonkun aika ei ole lähteä, niin Jumala haluaa käyttää rukoilijoita. Jos jonkun aika on lähteä, ketään ei herätetä. Ja parempi, että et herää itsekään. Jumalan ajoitus on aina parhaan, eks niin? Joo. Voi kiitetty olkoon Herran nimi. Joo. Ja siinä oli sitten yksi myöskin sellainen. Niin mä puhun tämän sen tähden, että jos koskaan on ollut aika pyhittyä, jos koskaan on ollut aika radikaalisesti Jumalan puolella yhden asian ihminen ja kokonaan kääntyä pois, niin kuin Jeesus sanoi Paavalille, minä lähetän sinut pakanan luo kääntämään heidät pimeydestä valkeuteen, saatanan vallasta Jumalan tykö, ja että uskomalla minuun he saavat synnit anteeksi. Niin se on radikaalinen erottautuminen. Pyhitys on erottautumista. Ja papit, kun pyhitettiin vanhan liiton aikana, heidät erotettiin tavanomaisesta pyhää palvelua varten. Meidät on erotettu Jumalalle. Joo, ylistys Jumalalle totisesti. Niin tämä erottautuminen, ja mitä radikaalimpi se on, sitä parempi se on. Joo. Mä voisin vielä vaikka koko ajan puhua pyhittymisestä. Se on niin ihanaa. Joo. Ja Jumala antaa tämän armon kutsun pyhittymiseen. Joo, kiitos Jumalalle. Ja yksi pyhittyminen on se, mistä me puhuttiin aikaisemmin näissä kokouksessa. Jeesuksen, Kristuksen veriuhrin kautta, niin se on pakettina katkaistu pois kertakaikkisesti. Kaikki syyllisyys, kaikki tuomion alaisuus, kaikki synti, kaikki tämä kirous, joka on tullut, se on kaikki pyyhkästy pois etukäteen. Kysymys on vaan siitä, ellette juo minun vertani, niin teillä ei ole elämää itsessänne. Sanoi Jeesus. Ei jos juotte, niin eli otatte sen vastaan. Joo. Kiitos Jumalalle totisesti. Joo. Meillä ei ole mitään askartelevaa tarvi askarrella syntikysymyksessä. Kun Johannes Kasteja katsoi Jeesusta, hän on katso Jumalan karitsa, joka ottaa pois maailman synnin. Hän puhui siitä tulevana aikamuodossa, joka ottaa pois siinä ristillä. Hebrealaiskirjassa taas sanotaan 9.26, hän ilmestyy viimeisinä päivinä ottaakseen pois synnin uhraamalla itsensä. Saiko hän sen aikaa vai ei? Sai.
ja se on yksikkö muodossa, eli siis kaikki synti hän otti pois. Jokainen Jeesus uskova, joka askartelee syyllisyyden kanssa, alhaisen itsearvotunnon kanssa, kaiken ongelmien kanssa, niin se ei taju, kaikki eivät taju, mitä Jeesus tehdi tuolla alas, jippii lapset, ei taju, joo. Niin mä kehotan sinua ottaa vastaan koko paketti ratkaisun. Kaikki on kerralla selvitetty Jeesuksessa, Kristus hänen veriuhrinsa valtavassa voitossa. Siinä ei ole mitään askartelua, joo. Ja sen kautta tulee voima myöskin muutokseen. Hänen veressään on yliluonnollinen voima. Joo, kiitos Jumalalle, halleluja. Ja sanot, well, mitäs mä en ole vielä täydellinen, mä oon syntinen. No, Jumala ottaa ihmiset missä he ovat, mutta ei jätä heitä sinne. Joo, joo, kiitos Herralle. Ajattelepas vähän, niin Johanneksen 8. luku, niin tämä, ne ottivat fariseukset kiinni naisen, joka oli siis itse teossa haureellisesta aviorikoksesta tavattu itse teosta, toivat kivitettäväksi Jeesuksen jalkojen juureen, väärä paikka. Jumala on määrännyt, että kuka ikinä tulee hänen poikansa luossa on armahduksen alueella. Ensimmäisenä sai armahduksen ne, jotka hänet ristiin naulitsi. Hän sanoi, isä anna heille anteeksi. Joo. Ja hänen rukouksensa kuulti. Ja Jumala ottaa ihmiset, missä he ovat, mutta eivät jätä heitä sinne. Ja tiedätkö, mitä tästä demonisesta, haurellisesta naisesta tuli? Joo. Maria Magdalenasta näettiin 7 riivoa ja ulos oli haurellisia demonia. Hän oli niin pyhittynyt Herralle, että opetuslapset ja kaikki oli maileja jäljessä hänestä. Joo, kyllä. Joo, kiitos Herralle. Jumala itse on varten on meidät kutsunut. Ja sen tämä eilen sanon, mitä mä puhun armosta, niin mä varoitan armon vääristelystä irstaudeksi. Joo. Sitä se ei tarkoita. Joo. Mutta se on ihmeellinen armo ja rakkaus tämä. Joo, kiitos Herralle. Joo, kiitos, kiitos. Luepas vielä kotilukemisena Sakarian kirjan 3. luvusta. Ylipappi Joosua on syytettynä siellä. Saatana syyttää häntä Jumala edessä. Hän on puettuna saastaisiin vaatteisiin. Siis hän on puettuna saastaisiin vaatteisiin. Saatana syyttää. Hän puhuu totuutta synnissä aina, saatana. Mutta ei koskaan totuutta Kristuksessa. Joo. Joo. Ja sitten Jumala tulee puolustaa. Olisi luullut, että Jumala olisi mennyt, hei, paholainen, sä oot ihan oikeassa, mennään molemmat ton kaverin niskaan. Ei, se, Jumala puhuu eri asiaa kuin paholainen. Ja kuitenkin sillä oli saastaiset vaatteet. Ja hän on, riisukaa ne pois ja uusi käärilakki. Sitten hän antaa syyn, hän sanoo, sillä minä poistan tämän maan pahat teot yhtenä päivänä 9. jae. Joo. Ja tällä perusteella jo ennen Golgataa saattaiset vaatteet pois. Joo. Ylistys, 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 ylistys. Joo, mä julistan sinulle täydellisen armahduksen, jossa on voima uudistukseen myöskin. Joo. Joo. Ihmisillä yleensä on niin, että pitäisi kaikkien tehdä parannus. Mun sitä prenkkukirjaa jaettiin tuolla Turun kadulla, kun Kalle Vihonen siellä piti toivossa, piti kokouksia. He tuli hurjasti päihdeongelmaisia ja sitten jatkuvasti ja huumeiden käyttäjiä. Ja mä sitten juttelin ja rukoilin ja tunsin niitä kavereita. Ja mulle sanoi jotkut hyvät uskovat, minkä tähden sinä et nuhtele niitä, että ne heittää pois huumeet ja tekee parannuksen. Mä sanoin, tiedättekö te mitä nuo on nuo kaverit? Mä oon niin, että se jutellut ja rukoillut. Ja se yksikin, se on heittänyt pois vaikka kuin monta kertaa huumeet aina lipsahtanut takaa. Se ei mitään hyödytä häntä nuhdella. Hän tietää paremmin kuin kukaan muu että, ja haluaa vapaaksi. Hän tarvii armoa. Hän tarvii rakkautta. Hän tarvii voimaa. Ja se vapautui se kaveri. Ja nyt se on kyllä innokas todistaja sillä alueella, mihin hän muutti Turusta. Joo, kyllä. Kiitos Herra. Rakkauden armon lähde, Jeesus ompi pohjaton. Kuka ois voi ollut synnin tähden,
niin kuin Jeesus kuollut on. Kuollut vuoksi vainoajansa, pilkkaajansa, murhaajansa. Olkaa siunattuja ja ole rohkaistu Jeesuksen veren nimessä armoon. Siinä on voimaa kantaa ja pyhittymiseen. Pyhittymiseen yhden. Tiedätkö, Pauli, mulle tapahtui tämmöinenkin. Mulle tulee näitä ilmoituksia aamuisia öisiä. Aamuyöllä mä heräsin yliluonnollinen olento ilmeisesti siinä vuoteen vieressä. Ja mä en nähnyt häntä, mutta tiedätkö, jos sä meet vaikka kuuman uunin eteen, niin sä tunnet, kun se tulee se kuuma. Sun iho reagoi siihen. Niin siitä lähti semmoinen energia. Ja se seisoi. Mä en tiedä, oliko se enkeli vai Jeesus. Mutta hän sanoi minulle ja näytti ja sanoi, yhden asian mies sinä olet. Mutta hän sanoi sen sellaisella tavalla, että sillä oli varoitus. Sä oot saanut tämän armon olla yhden asian pyhittynyt, mutta pysy siinä. Älä lipsu pois. Jos tulee mieleen, niin muistakaa minuakin rukouksessa, että voin olla kestävä loppuun asti. Herra, teitä siunatkoon. Amen. Kiitos, Launo. Ja valtava sana, rohkaisun sana. Nyt me teemme sen, mitä mä ehkä mainitsin jo tuolla aikaisemmin alussa. Vai en mä tänne sanoakaan. Että me keräämme nyt rakkauden lahjan Raunolle ja Salmen siihen työhön, mitä he tekevät. Ja me rukoilemme heidän puolestaan, niin kuin Rauno pyysi, ja me pyydämme, että Herra antaa vielä monia vuosia julistaa Jumalan sanaa. Tämä maa tarvitsee Raunoa ja Salmea vielä monta vuotta. Eikö näin? Amen. Että Raunolla on ne samat Kaalebin voimat. Kaaleb oli 85-vuotias, eikö se näin ollut? Rauno, sä et ole vielä 85. Muutama viikko. Ja Kaaleb sanoi, minulla on nuoruuden voimat vielä tallella. Ja Jumala antaa sinulle kaikkea, mitä sinä tarvitset. Ja nyt me keräämme rakkauden lahjan. Ja jos jollakin ei ole, niin se on mahdollista myös antaa. Tälläkin voi antaa kortilla. Joo, sä voit, Sirkka hoitaa sitä. Voit antaa kortilla maksaa. Voit tulla ihan tuonne Sirkkaan luokse, niin Sirkka hoitaa sen. Jumala siunatkoon sen uhrilahjan ja siinä on valtava siunaus, kun me annamme, ja se on tälle työlle siunaus, se on sinulle siunaus, ja me emme halua koskaan olla ilman niitä siunauksia. Amen. Kiitos Jeesus. Ja me siunaamme sen nuori lahja, jonka me nyt kannamme, niin että se saa kantaa hedelmää iankaikkiseen elämään. Amen. Ja jos joku haluaa maksaa kortilla, niin sinä voit tulla tuonne Sirkan luokse ja siihen voi kirjoittaa sitten vaikka, että help. Eikö sinä semmoinen mahdollisuus? Pannaan tämä vaikka kiertämään. Antakaa se.
vielä luvannut täällä palvella, jos joku tarvii rukouspalvelua.